No niin, Järvisen Juha, sulla on uusi 770 Scania. Siinä näkyy olevan Simo Riikosen kuva tossa hytin kyljessä ja sitten tuolla toisellakin puolella. Minkäs takia sulla on näin? No, Simohan silloin 10 vuonna maalasi mulle Eaglesin ja siitä se homma sitten vähän niin kuin lähti ja Simo oli mukana noissa kaikissa siihen liittyvissä projekteissa. Ja Simo manageroi siellä ja järjesteli kaikkia asioita ja Simohan nyt on niin kuin tämän humpuukin homman niin semmonen isä ja äiti, että Simostahan on lähtenyt aika moni hieno projekti ja saavutettu Simon avulla mainittu ja kunniaa tuolla rekkanäyttelyssä Euroopassa ja Noritrovissa ja näin. Että siellähän näiden kovien rakenteiden just niin kuin Auvisen Mika ja Ristimaa Juha autot, niin Simohan maalasi niin silloin alkaa päälle niitä ja pojat menestyi niillä, tai miehet, sori, niin menestyi tosi hyvin. Ja haluttiin nyt kun Simo lopetti maalaamisen, niin haluttiin kunnioittaa sitä Simon työtä tässä kaikessa, että haluttiin tehdä meidän porukalla Simolle auto, että Simo pääsee vielä kerran niin osallistuu näihin humpuukin hommiin. Että Simohan suunnitteli kuvat tai valitsi kuvat, mitkä sitten Myllymäen Nina maalasi. Sitä projektihan kuvailtiin silleen, että on niin kuin Simon silmät ja Ninan kädet, että yhdessä tehtiin nykyaikana, kun on hienoa, että pystyy videopuheluita ottaa ja kaiken näköistä, niin Simo pääsi vielä kerran osallistumaan sitten tähän rekkarakenteluun. Ja en tiedä, kyllä minun mielestäni Simo on ansainnut tämmöisen auton, että Simon elämäntyötä kunnioitetaan ja nyt tämmöinen tehtiin ja ainakin Simo on tyytyväinen asiaan, niin silloin on ihan ok. No nyt ollaan täällä Porin kaupungissa ja tässä minun edessäni on legendaarinen motiivimaalari Simo Riikonen. Terve vaan. Terve, terve. No kuinka paljon sinä olet elämäsi aikana näitä motiivimaalauksia tehnyt ja milloin sinä aloitit? Aloitin 60-luvun puolivälissä suurin piirtein 16-vuotiaana. Ja autoja on maalannut pikkasen yli 1000. Niistä puolet kuorma-autoja ja muotokuvia on maalannut melkein 1500 ja kaikkea pientä selää sitten kypäriä ja bensatankkeja, vaikka kuinka paljon niitä ei ole koskaan edes laskettu. No niin, nyt viimeksi olit mukana Juha Järvisen automaalauksessa. Että se oli ensinnäkin mulle helppo, kun ei tarvinnut tehdä mitään, koska siihen maalattiin mun kuvani. Ja niin on Myllymäki. Maalasin ja aika hienosti on kyllä maalannutkin. Huonostakin naamasta on hyvän kuvan näköjään. Ja se on Juha Järvisen auto ja Juhalle mä oon maalannut aikaisemmin yhden auton ja se on ollut värivoittaja ja monessa mukana. Ja Juha halusi nyt kunnioittaa vanhaa maalaria sillä, että hän maalattu mun kuvani oman autonsa. No miten siellä näet tämän motiivimaalausala, miten se on muuttunut tässä tai ja minkälaisia näkökulmia tässä ylipäätään on tulevaisuuteen? Että tulevaisuudesta en osaa sanoa mitään, mutta menneisyydestä muistan paljonkin. Aikoinaan maalattiin, teipattiin ja tehtiin sapluunalla ja sitten alettiin tekemään motiveita vapaalla kädellä. Ja aluksi mä maalasin keinohartsimaaleilla, sitten sen jälkeen akryylimaaleilla ja sitten kaksikerrosmaaleilla. Ja sitten kun alkoi tulla vesiohenteiset, niin sitten mä lopetin, kun mä sairastuin ja työt loppu sitten siihen.